Rautanen, se on otteluennakko huomenna vastassa Helsingissä. IFK, minkälaisia tunteita herättää? No totta kai IFK herättää tunteita, että varsinkin kun mennään Nordicselle pelaamaan, niin jos ei siihen peliin syty tässä sarjassa, niin en sitä tiedä mihin syttyy. Että kyllähän se on hieno paikka pelata. Syksypelihän oli lähes täydellinen, muistaakseni voitettiin 5-1 tai jotakin sellaista. Toki hävitty täällä. Nyt on myös semmoinen tilanne, että pisteitä pitää tulla, jos meinataan playereihin mennä, niin muutamat avaimet siihen. No joo, ensinnäkin pitää alkaa tekemään maaleja. Ja varsinkin tuossa lauantaina niin me oltiin potkuperässä koko ajan kamppailuissa ja luisteluissa ja sun muissa, että pitää saada heti alusta hanat auki. Et ekat erät on ollut meillä nyt vähän tässä viime aikoina kattelua, niin täytyy päästä pelialusta kiinni mukaan, niin eiköhän siitä sitten hyvä tuu. Joo, jos avataan vähän faneille tätä, että ei oltu alussa hereillä, niin kerro mitä se niinku tarkoittaa, että ammattiurheilijat pelannut kymmeniä vuosia osa ja sitten on peli täyden yleisön edessä ja selitys, että ei oltu ihan valmiina tai hereillä. Mitä se tarkoittaa? Joo, se on erittäin hyvä kysymys, että jos siihen nyt olisi tommonen yksi simppeli vastaus, niin varmasti oltaisiin hereillä joka peli alussa, mutta se on ehkä sitä yksilön vastuuta, että jokaisen pitää löytää se oma keino, miten on valmis siihen heti, kun se ensimmäinen kiekko putoaa. Niin, no huomenna on ihan selvä, että semmoiseen ei ole varaa. Siellä pitää olla alussa hereillä, keskivaiheella ja lopussa. Erien alut, erien loput, ottelun loput. Kova haaste IFK nousussa tällä hetkellä. Joo, on ollut IFK kovassa vireessä tässä viime aikoina, mitä on tuloksia katsellut, että taitaa olla 9 vai 10 ottelun pisteputkessa tällä hetkellä, mutta samoista sijoista kamppaillaan ja mennään huomenna ottaa pisteet. Mutta toisaalta, jos ei Nordis ja IFK herätä, niin ei sit mikä. Juuri näin. Kiitoksia Juha Rauta. Kiitos.